Tässä niin. Nyt unboxataan kuulokke. Megaporsen kanssa. Huisaa. Nyt on pituvaa. Kato. Huisaa. Tää on väännän. Nyt alkaa pohja. Kerro nyt vähän sun mielipiteistä. Ihan helmen näköiset ja tämmönen hieno pussikin tuli oikein muuta. Joo. Nyt on varmaan tän jälkeen Megapurset. Popit pystyy. Tää menee YouTubeen tää. Testi. Sitä täysin. Mä lyön eka täysillä lailla. Oli testi. Ota eka äänet vittu. Testataan sitä. Oot ne oikein päin varmasti? Viisi kautta 5.